Tervehdin teitä Suomen kulttuuriväki ja periksi antamattomat taiteentekijät sekä kaikki taiteesta nauttivat. Koskaan ei pitäisi luovuttaa eikä pidä luovuttaa, paitsi verta. Minä olen tiede- ja kulttuuriministeri Petri Honkonen ja sain arvokkaan kunnian toimia keskisuomalaisen kulttuuriväen sekä veripalvelun ideoman Kulttuurioverit luovutushaasteen suojelijana. Kyse on tämän vuoden loppuun kestävästä kampanjasta, jossa eri kulttuurialojen toimijat kisailevat siitä, mikä taiteenala luovuttaa eniten verta. Kampanjan ideana on kannustaa kulttuurista innostuneita verenluovutukseen, jonka yhteydessä he voivat antaa äänensä suosikkitaiteen alalleen. Tärkeän panoksen voi antaa myös jakamalla haastetta muille, esimerkiksi sosiaalisen median kanavilla, jossa aihetunnistajana toimii Kulttuurioverit. Verenluovuttaminen on pieni ja helppo teko, jolla on suuri ihmishenkiä pelastava vaikutus. Lähdetään kaikki tukemaan elintärkeää verihuoltoa ja kisaamaan leikkimielisesti siitä, mikä taiteenala on aktiivisin luovuttamaan verta.